kaikki asiathan lähtee tiedostamisesta. Eli siitä, että niin kuin me tiedetään niin kuin meidän omasta elämästä, mistä tahansa asiasta, että jos me ei oikeasti tiedetä, jos meillä ei oikeasti ole semmoista omakohtaista kokemusta jostakin asiasta, niin se ei tule ikinä kovin lähelle. Ja öljykatastrofin mahdollisuus Itämerellä on juuri tällainen asia. Me ollaan kuultu siitä hirveän paljon, me aina silloin täällä nähdään joku juttu, luetaan joku artikkeli, mutta se ei kosketa meitä niin kauan kuin se tapahtuu täällä. Mutta juuri sen takia, että se riski on niin suuri, liikennemäärät Itämerellä on aivan käsittämättömän suuri tänä päivänä. Se riski on todellinen. Se ei ole edes kovin pieni itse asiassa. Ja sen takia niin olisi kyllä äärettömän tärkeää, että vaan jokainen niin kuin ihminen veisi tätä sanaa, koska jälleen kerran ruohonjuuritasolta kaikki lähtee. Ja totta kai tietysti tästä täytyy puhua tästä asiasta mielipidevaikuttajille, täytyy puhua ihmisille, joilla on mahdollisuus saada näitä juttuja mediaan, täytyy käyttää sosiaalista mediaa, jota me kaikki voidaan tehdä, täytyy käyttää nettiä hyväksi. Nämä on kaikki niitä asioita, mitä meidän täytyy tehdä, koska tämä tiedostus täytyy saada niin kuin leviämään, jotta sitten, jos, toivottavasti ei, mutta jos jotain tapahtuu, niin me oltaisiin mahdollisimman valmiita, koska tämä Ensako-projekti on juuri sellainen, joka siis aivan konkreettisesti se kouluttaa ihmisiä. Suomessa on lähes 6000 ihmistä koulutettu kaiken kaikkiaan esimerkiksi torjumaan öljyä sitten siinä tilanteessa, jos se ajautuu meidän rannoille, pesemään lintuja, tekemään tällaisia oikeita, todellisia asioita. Ja sen takia niin tästä ei niin kuin koskaan voi puhua liikaa.